Suomen toiseksi suurin maakunta, Pohjois-Pohjanmaa, pinta-alaltaan vajaat 46 000 neliökilometriä, on Suomen 12 onnekkain maakunta, kun suhteutetaan Loton päävoittojen yhteenlaskettu euromäärä maakuntien asukaslukuihin. Suomen keskiosassa sijaitseva maakunta ulottuu Perämeren rannikolta maamme itärajalle saakka. Perämeren rannikolla Oulujoen suulla sijaitseva maakunnan pääkaupunki Oulu on saanut eniten Loton päävoittoja, lähes 100. Oulu on muuten maailman toiseksi pohjoisin yli 200 000 asukkaan kaupunki Murmanskin jälkeen. Kun tarkastellaan päävoittojen kappalemäärää suhteessa kunnan väkilukuun, Pohjois-Pohjanmaan ja koko Suomen onnekkain kunta on parin tuhannen asukkaan paikka, josta löytyy Lakeuden katedraali ja kunnan nimi on Lumijoki. Maakunnan suurin voitto meni valtatie nelosen kahtia halkaisemaan Kempeleeseen vuonna 2018 ja se oli täydet 10 miljoonaa euroa.